tein sen. Ja heti seuraavana päivänä mun iho oli paljon parempi. Et mä olin jotenkin järkyttynyt siitä, että miten semmonen asia, mitä on niinku just mainostettu ja oltu silleen, että tää on nyt se juttu, tää on tosi hyvä juttu sulle. Ja mä jotenkin ajatellut aina, että tää on niinku superhyvä. Ja sit päivässä, yhdessä yössä se niinku menee paremmaksi. Niin mä tilasin sieltä sitten mun iholleni sopivia tuotteita. Mä en oo siis ikinä käynyt kosmetologilla, et
tosiaan tätä mun mielestä laittais smoothien tai jonkun nesteen joukkoon. Ja aloitetaan teelusikallisesta ja nosta annosta pikkuhiljaa. Toivottavasti se on itse koskaan kyllä. Jos katsoit mun viime videon,
Nature Halo Skin Brightening Facial Mud Mask. Uudesta Seelannista. Tiesitkö muuten, että kun tuossa on tuo avattu purkkikuva tuossa. En mä nyt tiedä, se ei varmaankaan hyvin nyt summennus tai näyttöstä. Mut siinä on tommonen avattu purkki ja siinä on 6M. Eli kauan moni ei itse asiassa tiedä tätä, mutta se näissä kosmetiikassa ja muissa ei oo päivämäärää. Parasta ennen tai viimeinen käyttöpäivä. Vaan se lasketaan tuon mukaan. Eli jos mä nyt tänään avaan ton, se on 6 kuukautta. Vielä hyvää. Ja näköjään luonnon kosmetiikassa on paljon vähemmän aikaa, mitä esimerkiksi tommosessa suurimmassa osassa mun kosmetiikassa ennen luonnon kosmetiikkaa on vaikka 12 kuukautta. Mut joo, the more you know. Ehkä toi on semmonen, minkä tosi moni tietää, mut välillä tulee vastaan ihmisiä, jotka ei tiedä totta, niin toivottavasti joku sai nyt hyötyä siitä. Tiedät muuten nää vois niinku tehdä, kun mä vaihtin vaan naputtelen kaikkea. Silittelen näitä välillä. Sen näköinen. Sitten on taas Olivia Klein, eli sama kuin se ensimmäinen oli. Mut se ensimmäinen oli se kasvovoide, niin tää on nyt serum, eli Hydra Serum. Serumi. Hydra. Onpa kiva sana. Näitten pitäis mun mielestä kaikkien olla vegaanisia. Mun mielestä mä katsoin, että ne ois kaikki. Eli ei oo testattu eläimillä tai käytetty mitään eläinperäistä. Tää on tosiaan tässä on hyaluronic acid, eikä hyaluronihappo, B3-vitamiini. Tää on niin pientä tää teksti, mä en kestä. Kiva boomeri täällä. Tehokosteuttava hyaluronihappoa ja B3-vitamiinia sisältävä serumi. Rauhoittaa ja kuivaa.
stressed or impure skin. Eli stressaantuneelle tai epäpuhtaalle iholle tämmöstä ihoöljyä. Ai niin, sit mulla oli tosiaan Bybin, mikä se oli? Magic Mist tai joku vastaava. Semmonen kasvavesi, suikutettava kasvavesi, mikä on myöskin ilmeisesti joku juttu. Mistä en tiennyt, että oli joku juttu. Onko tää vähän... Mulla on vähän boomer-olo taas näitä juttujen kanssa. No, enkä näpä kaikkea tietää. Polvinaksuuta. Olisiko tätä laitettu sen kasvuveden jälkeen? Jos muistan oikein. Mulla on semmonen hieno muistiinpano viikon näistä. Mitä tulee milloinkin ja mitkä ne on, ne purkit ja putilot ja nyt niinku katsotaan, että ennen ja jälkeen kuvat kiinnostaa tietää, että mitä vaikka 3 viikossa tapahtuu. Oliko ne siinä nyt vai? Taisivat olla. Mä pakkaan näitä tästä. Musta tuntuu, että meidän kissa Frida varmaan ihastuu tähän laatikkoon, kun täällä on näitä juttuikin sisällä, kun muutenkin paavilaatikot on parasta. Noin.
siis resonoi.